kevät on täällä ja tiedättekö mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa itse asiassa kahta asiaa, joten niputetaan ne samaan videoon. Yksi, talven jäljiltä tiet on aivan tuhannen paskana ja muun muassa tie, jota mä ajan päivittäin viemään lapsia päiväkotiin, on aivan kusipäisillä montuilla. Se on ollut montuilla tässä jo 5 viikkoa, mutta onko niille montuille tehty mitään? No ei vittu ole! Korjaamisen sijaan tolle matkalle on kyllä pystytetty 8 kappaletta kylttejä, joissa lukee, että teellisten vauria, jotta kaupunki ei joudu makselemaan viuluja, jos jengi rikkoo renkansa tuolla luonnon ansottamalla tienpätkällä. Siisti juttu hei! Ne kyltit on ollut siellä jo monta viikkoa, joten olisiko pikkuhiljaa jumalauta aika käydä vaikka täyttämässä ne glory holeit sieltä? Kohta numero 2. Mopojuonet on taas kaivautuneet Kolosistan ja se saatana ränkätänkä kaikuu taas pitkin öisiä katuja. Jos sä omistat mopon ja sen käynnissä pitäminen vaatii sitä kaasukahvan jatkuvaa vääntelyä, niin vittu korjaa se vibraattorin moottorilla varustettu kasa paskaa! Kesä lähestyy, joten myös meidän lasitettu parveke alkaa lämpenemään päivisin, joten mä alan mädättämään piimää vesi-ilmapalloissa tuolla, jotta seuraavan kerran kun joku teistä isin pikku epäonnistujista eksyy vinguttamaan sitä lelua mun kuuloetäisyydelle, sä saatat saada niskaas hieman härskin hajuisen pommituksen. Mutta ei se, ne on vaan kerrostaloasumisen ja kaupungin ääniä. Ei ole! Ei vittu ole! Naapurissa kovainisesti paneva pariskunta on kerrostaloasumisen ääniä. Normaali liikenteen melu on kaupungin ääniä, kaduilla huutouksentava opiskelija torstaina on kaupungin ääniä, mutta se sun surkeen tehottoman kakstahtipaskan aivan ylimääräinen kierrättäminen asuinalueella keskellä yötä ei ole normaali kaupungin ääni. Se on ylimääräistä vitun meteliä. Aivan sama, menkää ostoksille osoitteeseen esimies.com ja haistakaa tasapuolisesti viileä kevätillan tuuli. Pusi pusi, moi moi!